Juho Hyvärinen, jatkat Interissä ainakin seuraavan kauden. Kuinka helposti jatkopäätös syntyi? No aika todella helposti. Täällä on erilaiset resurssit kuin muualla Suomessa ja mä tiedän, että täällä pystyy kehittymään pelaajana vielä enemmän. Ja myös ihmisenä, että täällä on huippuresurssit työskennellä ja kaikki staffi on niin ammattimaista, että oikein helppo päätös. Miten sä summaisit ensimmäiset 2 kautta Interissä? No kyllä mulla tietysti on vähän hampaankolossa itsellä vielä jäänyt, että en ole saanut sitä vastuuta ja sitä pelimäärää ja aikaa, mitä olen itse halunnut. Ja tietenkin se on itsestä myös kiinni, mutta totta kai se on jäänyt hampaankoloon vähän ja mä aion siitä jatkaa. Minkälaiset tavoitteet sulla on ensi kaudelle? No tulevalle kaudelle on selkeät tavoitteet. Ensimmäinen on tietenkin, että pysyy kunnossa fyysisesti ja henkisesti. Ja sitä kautta sitten lähtee saamaan niitä minuutteja ja vastuut siinä joukkueessa. Kehittyä. Loistavaa. Kiitos haastattelusta. Kiitos.